hiukan perustuslakivaliokunnan puheenjohtajankin ja aloittaisin toteamalla, että tuossa Timo Voutilaisen esityksessä tuli aika lailla niitä kohtia, jotka ovat osoittautuneet ongelmalliseksi tässä nykyisessä lainsäädännössä ja sen tulkinnassa. Ehkä tämmöinen yleinen havainto on, että on tiettyä satunnaisuutta, että minkälaisiin asioihin viranomaiskoneisto puuttuu ja minkälaisella kalustolla, kuinka viereällä kalustolla, ja siitä tulee sitten tämmöisiä niin kuin kohtuuttoman tuntuisia tilanteita joidenkin kohdalla ja sitten ehkä jää isoja aukkoja tekijänoikeussuojaan toisaalla. Eli nämä normit ja niiden täytäntöönpano kannattaisi kunnolla käydä läpi, nyt kun on jonkun verran kokemusta. Ja tämä kansalaisaloite on paikallaan juuri siinä mielessä, että se tuo tällaisen toisen mielipiteen second opinion, että miltä kantilta on havaittu ongelmia. Ne on aika pitkästi kirjoitettu, mutta varmaan vaatii tasapainoisen arvioinnin sitten eduskunnan valiokunnissa, että on syytä saada sitten ministeriön vastineet ja muidenkin asiavattujen tahojen näkemykset. Mutta sieltä varmasti löytyy sellaisia kohtia, joissa pystytään aika pienilläkin toimilla selkeyttämään sitä lainsäädäntöä, saadaan kohennusta siihen oikeustilaan. Tähän on siinä mielessä usein näin, että kun on kokonaan uusi oikeudenala, tapahtuu paljon muutoksia yhteiskunnassa, kehitetään uutta luovuutta, harrastetaan, niin ei ole ihan viimeisen päälle lakitekstit ajantasaisessa kunnossa. Jos vertaa vähän toisen alaan, että meillä on jokamiehen-oikeudet ja maanomistus usein ristiriidassa ollut. Sitten on vuosikymmenten käytäntö, että miten ne ristiriidat hallitaan. Ja siitä huolimatta niitä tulee aina vaikeita tulkintatilanteita ja rajanvetotilanteita ja kohtuuttomuuksia tavallisen ihmisen kannalta. No, tässä on oikeastaan samasta perusasiasta kysytty, mikä on se luovuuden, ihmisen toiminnan vapaus ja toisaalta miten suojataan niitä oikeudenomistajien, tässä tapauksessa esimerkiksi tekijänoikeuksien omistajien asemaa. Ja se täytyy sekä tämän säädöstön tietysti pyrkiä seuraamaan aikaa, mutta myös sen tulkinnan olla suhteellista ja suhteutettua niihin ilmiöihin, mitä tähän liittyy. Ei voida lähteä siitä, että maksimaalisesti turvataan tekijänoikeudet täältä ikuisuuteen, mutta ei voida myöskään lähteä siitä, että annetaan täysi vapaus tehdä kaikkea, mitä tekniikka mahdollistaa. Tässä kansalaisaloitteessa on tosiaan kiinnitetty oikeisiin ongelmiin huomiota ja haettu joitakin ikään kuin pikareseptejä. Ne ei välttämättä kaikki ole osuvia, mutta sieltä löytyy helmiä varmasti, joita sitten tuossa lain tarkistamisessa on syytä käyttää ja koota sitten myös toisten osapuolten näkemykset. Kansalaisaloitteiden käsittelystä on vasta yksi kokemus ja on hyvä, että on tämän tyyppinen huomattavan tarkkaa jatkotyötä vaativa aloite nyt esillä ja siitä saadaan myöskin toisen tyyppinen käsittelytapa. Minusta olisi hyvä, että tässä tosiaan asianomainen valiokunta ottaa tämän huolella tutkittavakseen ja pyytää tarvittaessa ministeriöltä niitä jatkotoimia. Ja että me varmaan myöskin perustuslakivaliokunnassa voidaan arvioida sitten näitä kohtia, joissa näitä kollisioita, yhteentörmäyksiä muiden ja erilaisten perusoikeuksien välillä tapahtuu. Ja lopuksi sosiaalidemokraattien puheenvuorona, niin meillä on pidetty tärkeänä, että myöskin nämä kansainväliset ja eurooppalaiset sääntelyt ovat hyvin yhteismitalliset, että tähän tyypillisesti kun menee yli rajojen tämä tietotekniikan käyttö ja erilaisten viestinten käyttö, niin on hyvä, että saataisiin mahdollisimman yhtenäiset niin nämä normistot kuin sitten myöskin käytännöt eri maissa. Ja siinäkin suhteessa tämmöinen, että tämmöisessä suhteellisessa edistyneessä tietotekniikan maassa, Suomessa kaivetaan näitä epäkohtia esille, niin sillä voi olla myös hyödyllistä vaikutusta sille, minkälaisilla kannoilla Suomi menee näihin eurooppalaisiin lainvalmisteluihin ja miten tehokkaasti pystytään toteuttamaan tätä mahdollisimman yhdenmukaista lainsäädäntöä kautta Euroopan. Kiitoksia. Kiitos.